Tässä opetustuokiossa käydään läpi, mitä eroa ja yhteistä on asiakkaalla ja käyttäjällä, ja käydään läpi asiakasymmärrystä. Asiakas ja käyttäjä on toisinaan kaksi eri tahoa ja välillä yksi ja sama taho. On tärkeää ymmärtää, mikä erottaa ne käyttäjän ja asiakkaan toisistaan ja toisaalta mikä heitä yhdistää. Eli käyttäjä on nimensä mukaisesti se henkilö tai organisaatio, joka käyttää sitä tuotetta, mitä sinä myyt. Ja jos on esimerkiksi hammasharja, niin kyllä käyttäjä on juuri se, joka pesee sillä hammasharjalla ne hampaansa. Jos teillä on asiakas siinä kiikarissa, niin asiakas on henkilö tai organisaatio, joka tekee ostopäätöksen ja ostaa sen tuotteen. Eli hän on se, joka menee kassan läpi sen hammasharjan kourassa ja maksaa sen hammasharjan. Käyttäjä ja asiakas voi olla sama taho, mutta ne ei aina ole sitä. Ja tämän takia on tärkeää ymmärtää, että kummista me puhutaan ja kumpien kanssa me ollaan tekemisissä. Jos minä ostan itselleni hammasharjan, niin minä olen sekä käyttäjä että asiakas. Teen sen ostopäätöksen, minä olen se, joka hallinnoi sitä rahaa, mikä tarvitaan sen hammasharjan ostamiseen, ja minä myös käytän sitä hammasharjaa ihan itse. Sitten taas, jos minä ostan hammasharjan omalle lapselleni, niin lapseni on sen hammasharjan käyttäjä, mutta minä olen edelleen asiakas. Se ei tarkoita, että sillä käyttäjällä ei olisi mitään valtaa siihen asiakkaan toimintaan. Joskus on niin, että minä olen yksin kaupassa ja ostan sen hammasharjan täysin käyttäjää kuulematta, eli lapsen mielipidettä kysymättä. Toisella kertaa voi olla, että lapsi on mukana kaupassa ja minä teen esimerkiksi esivalinnan, tarjoan 3 vaihtoehtoa, mistä käyttäjä, eli lapsi saa valita. Voi myös olla, että lapsi saa itse katsella ja ehdottaa minulle, että tämä olisi hyvä hammasharja, ja jos se on sopivan hintainen, niin minä sen ostan. Eli käyttäjällä on usein valtaa siihen ostopäätökseen, mutta asiakas on viime kädessä se, joka tekee sen ostopäätöksen ja jolla on valtaa ostaa se tuote. Ja yksi, miksi tämä on tosi tärkeää tietää, on se, että älkää yrittäkö myydä käyttäjälle. Voi olla, että teidän täytyy saada käyttäjät puolellenne, heillä voi olla vaikutusvaltaa, mutta sen päätöksen tekee asiakas. Jos ne on yksi ja sama taho, niin hyvä, mutta aina näin ei ole. Oli sitten kyse ihmisasiakkaista tai organisaatioista. Kun me tiedetään, kuka se asiakas on tai käyttäjä, niin me voidaan yrittää ymmärtää niitä asiakkaita. Eli hankkia asiakasymmärrystä. Asiakkaat ostaa itselleen merkityksellisiä ja tarpeellisia tuotteita, ja meidän täytyy tietää, mitä ne on. Eli mitkä olisi ne syyt, miksi ne ostaisi just meidän tuotteita, millaisia ongelmia heillä on, joihin he hakee helpotusta näiden myytyjen tuotteiden avulla. Ja toki myös käyttäjäymmärrystä on hyvä harjoittaa, mutta usein puhutaan asiakasymmärryksestä, oli kyse käyttäjät tai asiakkaat. Eli meidän tulee ymmärtää tai pyrkiä ymmärtämään niitä asiakkaita, jotta me voidaan tehdä sellaista liiketoimintaa, joka täyttää niiden asiakkaiden tarpeita. Jos me vaan oletetaan tai ajatellaan, että me tiedetään, vaikkei me tiedetäkään, jos ei me oikeasti ymmärretä, niin voi olla, että me tarjotaan vääränlaisia tuotteita niille asiakkaille. Ja silloin se tarkoittaa, että kauppa ei käy. Aikaisemmin jo käytin tätä lainausta, eli jos olisin kysynyt ihmisiltä, mitä he haluavat, he olisivat vastanneet nopeampia hevosia. Ja tämä on siellä asiakasymmärryksen ytimessä. Eli sen lisäksi, että kysytään ja pyritään ymmärtämään niitä asiakkaita, niin täytyy uskaltaa jonkin verran tulkita. Eli ihmisethän ei oikeasti halunneet nopeampia hevosia. Se ei ollut se heidän ongelmansa. Tai varmasti halusivat nopeampia hevosia, koska se oli ainoa tapa heille, miten he olisivat osanneet asian ratkaista. Mutta todennäköisemmin se tarve oli päästä paikasta A paikkaan B nopeammin. Eli tarve ei ollut nopeammat hevoset, vaan tarve päästä paikasta toiseen nopeammin. Ja miksi oli tarve päästä paikasta toiseen nopeammin oli, jotta voi säästää aikaa johonkin mielekkäämmäksi tai tärkeämmäksi koettuun tekemiseen, kuten pellon kääntämiseen tai johonkin muuhun kotityöhön esimerkiksi. Eli usein tätä lausahdusta on käytetty esimerkkinä siitä, että ihmisiä tai niitä käyttäjiä ei kannattaisi kuunnella, kun ne on väärässä. Mutta mun mielestä tämä on hirveän hyvä esimerkki siitä, että niitä asiakkaita ja käyttäjiä pitää kuunnella, jotta voidaan ymmärtää niiden ongelmia. Ja sitten pitää vähän tulkita, pitää ymmärtää, mikä on se todellinen ongelma siellä takana. Eli pitää ymmärtää siellä sitä asiakasta. Eli se ongelma ei ollut ne liian hitaat hevoset, vaan yleensäkin se tarve päästä paikasta toiseen nopeammin ja saada esimerkiksi isompia tavaralasteja kuljetettua kerralla. Sitten kun me mietitään niitä meidän asiakkaita, mitä meidän pitäisi heistä tietää, mitä meidän pitäisi heistä ymmärtää,
niin on tärkeää ymmärtää niitä motivaatiotekijöitä, mitä meidän käyttäjillä tai asiakkailla on. Riippuu siitä, että tehdäänkö yritysten kanssa bisnestä, tehdäänkö ihmisten kanssa bisnestä, eli suoraan sinne loppukäyttäjälle, niin ne motivaatiotekijät on toki erilaisia. Ja riippuu niistä omista kohderyhmistä, omista asiakkaista, millaisia he on. Mutta riippuu tosiaan hirveän paljon siitä yksittäisestä asiakkaasta, yksittäisestä käyttäjästä tai käyttäjäpersoonasta, mikä motivoi, mikä vaikuttaa. Esimerkiksi yrityksille käyttäjien palaute saattaa olla todella merkittävää. Sitten taas tämmöisenä niin kuin kuluttaja-asiakkaille vertaisten mielipiteet, miltä minä näytän vertaisteni silmissä, millaisia kokemuksia heillä on tietyistä tuotteista, paikoista, asioista, millaisia aikaisempia kokemuksia meillä itsellämme on, ostetaanko me tietyn merkkistä autoa enää uudestaan sen takia, että meillä on joskus semmoinen ollut, ostetaanko me se nimenomaan sen merkkinen auto, koska meillä on semmoinen ollut. Millaista tietoa te pystytte tarjoamaan? Eli onko siellä jotakin sellaista tietoa, mitä se asiakas tai käyttäjä hakee, mikä vaikuttaa heidän käytöksensä? Hedonismi, tämä on ehkä semmoinen, mitä harvoin halutaan myöntää, mutta mikä on tosi merkittävä. Eli me halutaan, että meistä tuntuu hyvältä ja meillä on etuoikeuksia vaikka mitä. Vaikka kuinka kieltäisimme, niin kyllä se oma napa usein siellä vetää puoleensa. Ajan puute tai mahdollisuus säästää aikaa. Kiire on yksi tämän päivän varmaan isoimpia semmoisia ongelmia, mihin tarjotaan erilaisia ratkaisuja liikeideoiden muodossa. Vanhat tavat tai rutiinit. Niistä on vaikea päästä eroon. Muutenhan tupakoinnin lopettaminenkin olisi vaikka kuinka helppoa, jos ne vanhat tavat tai rutiinit ei siellä painaisi. Arvot ja uskomukset, eli miten me ajatellaan, että asiat tulisi mennä, millaisia arvoja meillä on, millaisia uskomuksia ja näin poispäin. Tässä listassa on vain muutama esimerkki siitä, mitkä motivoi niitä käyttäjiä, millä voidaan motivoida ja mikä vaikuttaa siihen teidän käyttäjien tai asiakkaiden käytökseen. Eli miettikää, mikä motivoi tai mikä vaikuttaa siihen ihmisen toimintaan, kun te mietitte niitä omia potentiaalisia käyttäjienne tai asiakkaita. Persoonan vaikutusta ei auta väheksyä, eli millaisia henkilöitä he ovat. Mikä on vaikka musiikkimaku, jos jollakin lailla musiikki on oleellinen siellä teidän palvelussa ja näin poispäin. Eli usein myös ne niin kuin persoona vaikuttaa siellä merkittävästi. Ollaanko vaikka kuinka kokeilunhaluisia tai kuinka arkoja ja näin poispäin. Riippuu ihan siitä teidän tuotteesta, mikä on kaikkein olennaisin asia tietää, mutta on tärkeää ymmärtää, että millaisia erilaisia vaikuttimia, motivaattoreita siellä voi olla. Niitä on paljon. Sitten kun me ymmärretään sitä meidän käyttäjästä, meidän asiakasta, millaisia motivaatiotekijöitä siellä on, mitkä asiat vaikuttaa, niin me voidaan pyrkiä siihen, että me tarjotaan asiakkaan mielestä arvokkaita tuotteita. Ja jos mietitään, että mistä se arvo muodostuu, niin arvohan ei ole sama asia kuin raha. Eli raha on vain yksi asia meidän elämässä, mutta se ei vielä tarkoita, että jos asia on kallis, että se olisi meille myös arvokas. Toki voimme puhua rahallisesta arvosta, mutta nimenomaan tämmöinen koettu arvo voi olla todella kaukana siitä rahallisesta arvosta. Juha Tuulaniemi on tiivistänyt tämän arvon muodostumisen tämmöiseen 2 laatikon kuvaan. Eli siellä on se arvo, jota me koemme saavamme, jota me tavoitellaan. Eli sen pylvään pitäisi olla mahdollisimman iso. Ja se arvo muodostuu siitä koetun hyödyn ja hinnan tai uhrauksen erosta. Eli me aina pyritään siihen, että ne asiakkaat ja käyttäjät kokisi hyötyä niistä meidän tarjoamista tuotteista. Jos se on vaikka hiustenleikkauspalvelu, niin asiakas kokee, että hän on säästänyt aikaa, kun ei tarvitse itse leikata ja se tukka näyttää paremmalta kuin kaverin leikkaamisena ja värjäyskin on just niin kuin pitäisi eikä sinne päin kuin jos olisin itse tehnyt. Eli kokee sitä hyötyä siitä tarjotusta tuotteesta, esimerkiksi sitä kampaamotuotteesta. Sitten taas se hinta tai uhraus. No, tässä esimerkiksi se hinta tai uhraus koostuu sekä siitä rahasta, mitä se palvelu, se hiustenleikkaus on maksanut, myös sitä uhrauksesta. Se vaatii aikaa, onko se keskellä työpäivää, millä minä menen sinne, onko se jostakin muusta pois. Vai onko se enemmänkin jopa sitten semmoinen, että se uhraus ei ole niin iso, koska se koetaan vaikka semmoiselle itselle tärkeäksi rentoutumisajaksi. Eli tämä on hyvin paljon siitä asiakkaasta tai käyttäjästä kiinni, mikä on se hinta tai uhraus. Esimerkiksi jos se hiustenleikkuu maksaa 50 €, onko se paljon vai vähän? Ja nämä 2 kun suhteutetaan toisiinsa, eli kuinka paljon me koetaan saavamme hyötyä ja mikä on se hinta tai uhraus, mikä me tehdään, niin aina kun se koettu hyöty on isompi kuin se hinta tai uhraus, niin me koetaan saavamme siitä arvoa. Eli silloin se on arvokas. Ja toki mitä isompi se koettu hyöty siihen
hintaan tai uhraukseen nähden on, sitä arvokkaammaksi me se koetaan itselle. Eli voi olla myös niin, että me ollaan joskus ostettu alennusmyynnistä 5 eurolla joku pusero, ja siitä on muotoutunut meidän lempipusero. Ja vaikka se rahallinen hinta on ollut tosi pieni, niin tosiaan se, että se on ollut niin hirveän hyödyllinen, se on ihan paras mökkipaita, se on tosi mukavaa materiaalia ja vähän likaakin hylkivä ja karkottaa hyttysetkin suunnilleen värinsä puolesta, niin me voidaan kokea se tosi arvokkaaksi meille. Sillä voi olla myös lisäksi vaikka tunnearvoa, mitä ei voi millään rahalla ostaa. Sitten taas, jos me ostetaan tosi kallis puhelin tai tämmöinen kännykkä, ja jos me koetaan saavamme siitä kyllä hyötyä, mutta jos se on ollut tosi kallis ja se ei tunnu hirveän paljon paremmalta kuin se puolet halvempi puhelin, niin voi olla, että me ei koeta sitä niin hirveän arvokkaaksi. Että se on silleen just sen niin kuin hintansa väärti, mutta ei vaikka kovin arvokasta. Me oltaisiin aika helposti vaihtamassa se toiseen samankaltaiseen. Eli se ei tuota meille hirveästi, voisiko sanoa, tämmöistä lisähyötyä tai lisäarvoa. Siinä ei ole just niitä ominaisuuksia, mitä me oltaisiin toivottu, vaikka se oli kallis. Se voi olla, että se ei ole meille kovin arvokas. Pahimmassa tapauksessa me ostetaan jotakin tai nähdään hirveästi aikaa ja vaivaa saadaksemme jotakin, ja sitten se hyöty, mitä me koetaan saavamme, tuntuu, että se ei ole edes sen niin kuin hintansa väärti. Sehän on tietysti se kaikkein katastrofaalisin tilanne, mutta kun me ymmärretään hyvin sitä meidän asiakkaita, meidän kohderyhmää, niin me voidaan yrittää tehdä semmoisia tuotteita ja palveluita, mitkä on mahdollisimman arvokkaita sille kohderyhmälle. Ja niin kuin sanoin, niin kun tuntee sen kohderyhmän, niin ymmärtää, miten se arvo muodostuu. Eli se sama kampaamoreissu, jos se maksaa 50 euroa se hiusten leikkaus, niin voi olla sille tietylle kohderyhmälle, tietylle käyttäjälle tosi paljon merkityksellisempi ja arvokkaamman tuntunen, jos hän samalla kokee, että se on hänelle semmoista henkilökohtaista aikaa, saa olla rauhassa ja hyvän palvelun keskellä. Niin hän kokee sen uhrauksen, mitä hän joutuu antamaan, niin ehkä päinvastaisena, että hän mielellään maksaa sitä 50 euroa, koska ikään kuin se niin kuin koettu hyöty sisältää myös sen niin kuin saadun palvelun. Toiselle taas se, että sinne kampaajalle pitää mennä kesken työpäivää, niin on lisäuhraus. Että hän maksaa sitä 50, menettää työaikaa esimerkiksi ja saa sen hiustenleikkuun. Hänelle se hiustenleikkuun arvo voi olla huomattavasti pienempi. Eli käyttäjän ja asiakkaan, tai jos ne on sama henkilö, käyttäjän tai asiakkaan, käyttäjän ja asiakkaan, se kokema arvo, niin se on aina sidonnainen siihen käyttäjän tai asiakkaaseen itseensä. Eli ikinä edes, jos olisi vaikka palvelu, jossa meillä on 2 ihmistä samaan aikaan, saman matkailupalvelun kokijoina vaikka, niin he eivät koe sitä täysin samalla lailla. Ja koska he ovat erillisiä persoonia, niin heidän arvonsa ei tule ikinä olemaan täysin identtinen ja sama näiden 2 ihmisen välillä. Vaikka he olisivat hyvin samanlaisia, niin silti se ei ole koskaan identtinen tai jakamaton se arvon kokemus. Eli se persoona, ne aikaisemmat kokemukset, mieltymykset ja muut vaikuttaa siihen aina. Ja asiakasymmärrys ei ole aina kovin helppoa. Ja esimerkiksi just se, että pitäisikö meidän ymmärtää enemmän niitä asiakkaita vai käyttäjiä, jos ne ei ole sama henkilö. Esimerkiksi organisaatiossa, vaikka joku käyttöliittymä, niin käyttäjät tulee niitä käyttämään ja asiakas vaan ostaa sen. Ja kumpia meidän pitäisi silloin enemmän niin kuin ymmärtää, että niitä, jotka päivittäin on tekemisessä sen ohjelman kanssa, vai niitä asiakkaita, jotka tekevät sen ostopäätöksen, että pitäisikö meidän ymmärtää heidän ostoprosessiaan ennemmin kuin sitten sitä käyttäjien arkea. Ja se, että ymmärretäänkö me niitä asiakkaita tai käyttäjiä vai luullaanko me vaan ymmärtävämme. Siinä on yksi iso sellainen sudenkuoppa, että me ajatellaan ymmärtävämme, mutta me ei ole ehkä tehty sitten riittävästi taustatöitä, että me oikeasti ymmärretään. No kohtaako ne omat arvot ja asiakkaan arvot? Välillä voi löytää kiinnostavia asiakkaita tai käyttäjiä, mutta toki jos heidän arvonsa on tosi erilaiset, niin siinä voi tulla jopa sellaista arvoristiriitaa, että pitäisi tehdä sen kaltaista liiketoimintaa, mikä sitten sotii vaikka omia arvoja vastaan, tai toisinpäin, että ne omat arvot sotii sitten vaikka sen kohderyhmän tai käyttäjien arvojen kanssa. Mitä sanotaan, mitä todella tehdään? Eli ihmiset helposti sanoo kauniimpia asioita kuin mitä he tarkoittaa. Eli jatkuvasti, jos tehdään kyselytutkimuksia, niin paljon suurempi osa ilmoittaa haluavansa ostaa enemmän luomua ja kotimaista kuin mitä todellakin tehdään. Eli kuitenkaan ne ostoprosentit ei ole siinä samalla tasolla. Eli me halutaan ehkä kyselyissä ja tämmöisiä, jos meitä kysyy, niin antaa ehkä itsestämme parempi kuva omissa silmissämme. Eli onko se sitten kuitenkaan, niin kuin, toteutuuko se meidän halu, tai vaikka sitten se, että pitäisi syödä vähemmän suklaata ja aion syödä vähemmän suklaata ja syönkö kuitenkaan vähemmän suklaata, että myös näinkin päin.
Eli mitä sanotaan ja mitä todella tehdään, niin ne ei aina täsmää. Eli se, että me vaan kysytään niiltä käyttäjiltä tai asiakkailta, ei aina riitä. Eli välillä meidän pitää havainnoida, että miten he oikeasti toimii. Ja mikään ei ole pysyvää. Tästä nyt hirveän groteskina esimerkkinä Suomen NATO-kanta. Suomalaista suurin osa oli hyvin NATO-vastaisia, kunnes sitten tapahtui sota Euroopassa. Eli arvot, asenteet keikahti hyvin nopeasti tämmöisessä aika merkittävässä isossakin, aikaisemminkin ehkä aika tunnepohjaisessa päätöksessä. Eli arvot on usein hyvin pysyviä, mutta kuitenkin meidän käytös muuttuu. Ja esimerkiksi se vertaisten paine, jos kaikki muutkin alkaa käyttäytyä tietyllä lailla, niin voi olla, että se muuttaa meidänkin käytöstä. Eli edes ne arvot, asenteet, käytökset ei ole pysyvää. Ja sitten vielä ehkä viimeinen varoitus, eli yksi mikä voi olla vaikeaa, niin on se, että jos tekee bisnestä itsensä kaltaisille ihmisille, niin voi tulla vähän semmoinen niin kuin sokeus, että jos ne tietyt asiat on, me koetaan, että ne meidän käyttäjät on tosi samanlaisia kuin me tai meidän asiakkaat, ne on tosi mun kaltaisia, niin voidaan myös alkaa olettaa, että ne on muissakin asioissa meidän kaltaisia kuin missä ne on. Tämä on ehkä monesti baarien tai ravintoloiden kanssa, että halutaan tehdä semmoinen baari tai ravintola, missä minä itse viihtyisin, mutta sitten se asiakaskunta ei ole riittävän iso. Eli se on kiva, että itse siellä viihtyy, mutta siitä ei ole kauheasti apua, jos niitä maksavia asiakkaita ei löydy tarpeeksi. Eli ettei mennä liikaa semmoisella musta tuntuu, ja koska mäkin ajattelen. Eli välillä on helpompaa, jos omat käyttäjät tai asiakkaat on tosi erilaisia, koska sitten me ei ehkä niin helposti oleteta, vaan otetaan selvää. Lopuksi vielä muutama sana käyttäjäpersoonasta. Tämä on tämmöinen työkalu, joka auttaa asettumaan sen käyttäjän tai asiakkaan saappaisiin. Eli käyttäjäpersoonan avulla tiivistetään erilaisia asiakkaisia ja käyttäjiin liittyvää dataa vähän niin kuin ihmisen tai persoonan muotoon. Eli se auttaa meitä ymmärtämään näitä meidän käyttäjiä ja asiakkaita. Se on yksi ehkä tehokkaimpia asiakasymmärryksen välineitä. Eli sen avulla me kootaan sitä meidän hankkimaamme asiakasymmärrystä ikään kuin visuaaliseen ja tämmöiseen vähän konkreettisempaan muotoon. Mutta siitä on oma videonsa, oma tehtävänsä, mutta liittyy hyvin vahvasti asiakasymmärrykseen. Kiitos.